Minä olen Vesa Mikkonen ja tässä on minun autoni Lincoln Mark 5 vuosimallia 79. Tämä ei olekaan mikään ihan tavallinen auto siinä mielessä, että tämä auto kulkee puilla ja turpeilla. Tässä lyhyessä videossa kerron, kuinka tämä auto pannaan käyntiin ja näytän, kuinka se toimii. Mark 5 ei ole mikään ihan pieni auto, pituutta 5,5 metriä, painoa 2200 kiloa, 2-ovinen, 6-paikkainen Amerikan auto. Varsinainen salaisuus piilee täällä peräkärryssä, mihinkä tämä puukaasutin on sijoitettu, ja tämän puukaasuttimen ansiosta tätä autoa voi käyttää puulla ja turpeella. Ennen kuin autolla päästään ajamaan ja moottori voidaan käynnistää, tämä puukaasutin täytyy ensin esilämmittää. Esilämmitys on hyvin yksinkertainen. Ensin avataan täältä sytyttimelle ilmahanaa. Sitten avataan tämä poistokaasuputken venttiili. Pumpataan täältä hiukan tärpättiä tuohon sytyttimelle ja suoritetaan lyhyt hehkutus. Pieni puh kuuluu sieltä ja se on merkki siitä, että kaasutin syttyy sisältä palaa. Nyt tässä täytyy sitten odottaa vaan vähän aikaa, että kaasun tuotto alkaa ja kaasuttimesta saadaan palavaa kaasua. Mutta me näimme, koska tämä kaasu on palavaa, tähän on pantu tämmöinen pieni öljylamppu, johon voidaan pistää tuli ihan sitä varten, että se kertoo sitten, koska tämä esilämmitys on valmis ja nähdään, kun se kaasu palaa. Muuten tämmöinen puukaasutin auto on ihan käyttökelpoinen liikenteessä. Huippunopeutta tällä helposti saavuttaa sen lain salliman 80 kilometriä tunnissa. Se jaksaa ihan semmoiseen pieneen vastamäkeenkin mennä sitä. Yhdellä tankillisella pääsee semmoisen 150 kilometriä, jos se täyttö on puuta. Jos polttoaineena on turvetta, ajomatka voi olla jopa 200 kilometriä yhdellä täytöllä. Polttoainetta tässä on mahdollista kuljettaa täällä kaasuttimen huomun alla. Täällä on tilaa erilaisille välineille. Täällä voi kuljettaa vähän haalaria, säkkiä, polttoainetta. Ja se polttoaine se pitäisi olla, jos se on puuta, niin semmoista jonkinlaista palasta. Ja tässä nyt on tämmöistä aika lailla tyypillisen näköistä puupalikkata, että tämmöisellä tämä sitten kulkee ja toimii. Kaikki puulajit käy. Polttoainetta voi myös lastata tähän kaasuttimen kannen päälle ja tietysti tuonne auton takakolle. No niin, esilämmitys meillä tässä edistyykin ihan näköjään mukavasti. Kaasu alkaa jo olla palavaa. Kaasuttimesta ei tule ulos enää savua. Hetken kuluttua tuo kaasu varmaan palaa tuossa jo ihan ilman tuota tukiliekkiä, minkä jälkeen sitten voimme päästää sen kaasun tähän puhdistusjärjestelmään, ilmataan se ja sen jälkeen auto on sitten valmis ajoon. Tämä prosessi toimii tässä sillä tavalla, että tämä suurin osa, kaasuttimen yläosa, se on ihan polttoainesäiliö. Kaasutusreaktori on täällä kaasuttimen alaosassa, minkä jälkeen se kaasu tulee tähän suodattimeen. Siitä poistetaan hiukkaset. Sen jälkeen se kaasu menee tuolta jäähdyttimeen. Se virtaa tuolla putkia pitkin ylös ja putkien keskellä alas ja
sen jälkeen se sitten menee tuonne auton polttoon. Eli kaikki nämä kaasun puhdistus- ja jäähdytysoperaatiot ne tehdään tässä kaasuttimessa. Ja autossa on vaan sitten semmonen bensiinikaasuttimen korvaava pieni kaasun sekoitin, joka hoitaa sitä entisen kaasuttimen virkaa. Niin. Jotta täältä putkista saadaan kaikki ilma pois, avataan tuossa tuommoinen tulppa pieni. Nyt siinä menee niinku reitti ulos ja kaasutin palaa täällä näköjään ihan hyvin niinku ilman mitään tukiliekkiä. Tässä kun tämä kaasu on vielä suorattamatonta, niin se liekin väri on tuommoinen hiukan valaiseva. Siinä on pikkusen tuommoista violettia ja muuta. Ja se tulee siitä, että siinä kaasussa on nokea ja hiukkasia, jotka sitten värjää tuon liekin. Mutta sitten kun se menee tästä puhdistimien läpi, niin täällä tämä kaasu palaa sitten jo vähän toisella tavalla. Ja tämä liekki on täällä hyvin tämmöinen sininen ja selkeästi eri värinen, niin kuin näin. Voit hyvin kuvitella, kun tämmöinen kaasu palaa tuolla auton moottorissa, niin se ei sitten sitä moottoriakaan paljon likaa ja se moottori pysyy hyvin puhtaana. Eli nyt kun se kaasu paloi jo tähän asti, minä avasin tuon pääkaasuhanan ja nyt se kaasu virtaa tuossa putkessa jo tuonne autoon päin ja täyttää tuon autossa olevan kaasuputkista. Tästä voidaan vielä katsoa, miten se kaasu palaa nätisti ja puhtaasti. Sitten ei muuta, pannaan hanat kiinni, kaasu virtaa tuonne moottoriin, katkaistaan tämä puhallin ja lähdetään ajamaan.